Ja hei, ja oikein hyvää päivää itse kullekin, ja olkoon kahvitaukunne olleet oikein onnistuneet ja mauttavia. Nyt suuntaamme vähän erilaisen maailmaan näissä videoblogeissa, nimittäin suoritamme unboxauksen. Unboxauksen Huaweiin uudesta Honor Play-puhelimesta, joka on siitä jännä vekotin, että juuri tällä hetkellä, nyt kun tämä video kuvataan ja julkaistaan, niin tänä päivänä se julkaistaan. Tämä puhelin julkaistaan, virallisesti esitellään, mutta se on julkaistu etukäteen Suomessa. Minkä takia tässäkin nyt on tällainen jännittävä uusi pelipuhelin, jota kohta pääsemme katsomaan tarkemmin. Jännähän tässä on tosiaan se, että hei, laite julkaistaan Suomessa etukäteen ainoana paikkana maailmassa suurin piirtein lähes ennen kuin se tulee Euroopassa markkinoille, mutta tämä on nyt jonkunnäköinen maistelu varmaankin, että miten ihmiset reagoivat ja millä tavalla lehdistö suhtautuu. Pelipuhelin. Siitä jännittävä vekotin, että kun mobiilipelaaminen, kännykkäpelaaminen on ollut hirvittävästi suositumpaa koko ajan, mistä osittain kuuluu kunnia muun muassa muutamalle suomalaiselle yritykselle, jotka ovat tehneet erinomaisia kännykkäpelejä, mobiilipelejä, muun muassa tuonne Kajaaniin, jossa pojat tekevät erinomaista verkkopelaattavaa mobiiliräiskintää, joka on etenkin Aasiassa tosi suosittu urheilupelinä, e-sports-pelinä. Ja Pokemon Gohan tietysti on aina kova juttu, joka päivä kova juttu. Honor Play on keskihintaluokan tehokkaaksi kehuttu älypuhelin, jossa on paljon pelaamiseen soveltuvia ominaisuuksia. Siinä on 6,3-tuumainen näyttö, HD-näyttö, Kirin 970-järjestelmäpiiri, pitäisi olla potkua ja vääntöä peleihin aika lailla, 4 gigaa muistia ja 64 gigaa tallennustilaa. Saas nähdä, olisiko siellä myös muistikorttipaikka. Ääniliitäntä pitäisi löytyä ja 2 megapikselin kaksoiskamera. Ja sellainen aika tuhti, kohtuullisen tuhti, 3750 milliamperin akku, eli sen pitäisi riittää jonkun verran pelaamisessakin. 8.2 Androidi. Ja kaikennäköisiä peliominaisuuksia, mukaan lukien toi Huaweiin Histen äänitekniikka, parantaa pelikokemusta kolmiulotteisella äänimaisemalla, käyttää puhelimen värinätoimintoja. Kun pelataan, niin peli, joka tukee näitä äänitoimintoja, niin tuntee sormissaan pöy, mitenkä tapahtuu, mitenkä paukut lentää, mitenkä joku iskee sinua. Tekee varmaan tosi kivaa akkuteholla, eli sen takia onkin hyvä olla hyvä akku. Gamesuite-tila blokkaa tekstiviestit, blokkaa puhelut, saat keskittyä ihan rauhassa pelaamiseen, eikä kukaan tule muistuttamaan siitä, että hei, astiat pitäisi tiskata, tai lähetkö baariin, tai mitä teetkään. GPU-turbo-ominaisuus, softa-ominaisuus, eli palaa parantaa pelisuorituskykyä, tasantaa framerateä, pyörii peli tasaisemmin, sulavammin, vähentää myös virran kulutusta. Ja softa-ominaisuus, eli pitäisi olla tulossa muihinkin uusiin Honor-malleihin tässä jossain vaiheessa. Paljon siis pelijuttuja pelaajille ja 349 € Suomessa suositushinta. Tai katsotaan tänne boksin sisälle, että mitä jännää täältä mahtaa löytyä. Ja siinähän se laatikko. Ostin tuoma laatikko, jonka sisältä löytyy Honor Play-puhelin. 176 grammaa pitäisi olla laitteen paino siinä vaiheessa, kun se on täältä laatikosta tempassa ulos. Mitäs kaikkea? Tuplakamerat, 16 megapikseliä etukamera, 2 megapikselin takakamera. Siinähän se puhelin. Jotain jännittäviä objekteja. Jahas, tämähän on jännä. Onko tämä nyt joku resetointipinni puhelimelle? Manuaaleja muutamalla eri kielellä. Oikein laturi, eeppistä. Huawei. Ja se itse
puhelin. Tadaa! Se on mukavan ohut. Mies, niin, 7,5 mm paksu, 158 mm, 74 mm, 7,5 mm, 176 grammaa näköjään akkuineen. Mahtaneeko olla akku vaihdettava? Mikrosim paikka, nanosim paikka. Cart tray, NFC, NFC tässä on kaikenlaisia. Volyymikontrolli tuolla, flashika, tuplakamera tonne päin ja yksi kamera tänne päin. Tai parikin kameraa, mitä lie. Honor. Onpa kauniisti siinä. Honor. Oh, mites 6,3 tuumainen IPS-näyttö, 19 suhte 9 kuvasuhde, aika tarkka, eli 1080x2340 pikseliä. Tällä kelpaa jo surffailla vähäsen edestakaisin verkossa. 4 gigaa muistia, 64 gigaa tallennustilaa, maksimissaan 256 gigan micro SD muistikorttipaikka, dual simmi. Tässä on kaikki. Fifi tietysti, Bluetooth, hit NFC. Ja kuten hienoa on, 3,5 mm ääniliitäntä. Eikö ole muuten hieno asia? Aivan kaikissa nykyään ei ole. USB on type 2, eli vanhemman puoleinen, mutta silti. Nopeahan se silti on. Ja 18 wattin pikalataus, eli tämän pitäisi latautua tukevasta virtalähteestä tai varavirtalähteestä matkapoverista huomattavan nopeasti. Android 8.1 löytyy käyttiksenä. On miellyttävän kokoinen kädessä kyllä pitää, mutta ihan selkeästi kaipaa hyvin nopeasti jonkunnäköistä suojakuorta, koska tämä kun napsahtaa johonkin tarpeeksi kovaan, niin se sattuu ja silloin menee kaunis pintapilalle. Mutta puhelimena kiiltävä, erittäin miellyttävän näköinen, mukavan kokoinen käteen. Yltää sivunappuloihin ja voi kuvitella, että kun tästä pelaillaan ja Pokemon-palloa heitellään tai räiskitään vähän PUBGia, niin tulee olemaan kivaa. Honorhan tekee, Huawei tekee tällä Honor Play-puhelimella yhteistyötä PUBGin kanssa, eli Player Unknowns Battlegrounds. Eli erittäin suosittu verkkopeli. Ja se on, tässä on erinomaisesti sille optimoituva koodia ja versiota. Pääsee mättämään oikein kunnolla Battle Royaleta. Ja kuten mainittua, on näitä äänitekniikoita, on prosessoritekniikoita, on kaikennäköisiä tekniikoita. Väittävät hyväksi pelipuhelimeksi. Ja tämä on mielenkiintoinen vaihe pelaamisen historiassa, että lähdetään taas kerran puffaamaan uusia puhelinmallistoja nimenomaan peliominaisuuksille. Eihän se ole mitenkään ensimmäinen kerta ole, ja pelipuhelimia on tullut monta kertaa maailmalle aikaisemminkin. Mutta että nyt taas Huaweiin kaltainen suuri operaattori, suuri puhelinvalmistaja lähtee oikein tosissaan. Mielenkiintoinen tilanne. Katsotaan, miten lähtee, mutta kyllä kuvittelisi, että tämä puhelin, siis Huaweiin Honoreissa on ollut aiemminkin tosi hyvä hinta-laatusuhde. Puhun tästä sen takia, koska minä olen omalla rahallani ostanut itselleni Honoria. Ihan sen takia, koska totesin, että siinä on minun tarpeisini tarpeeksi tehoa, tarpeeksi kaikkea ja sopiva hintalappu. Joten luulisi, että tällainen Huaweiin pelipuhelinkin on hintalaatusuhteeltaan riittävä. Mutta tätä lähdetään nyt testaamaan käytännössä. Laite pääsee heti alkajaiseksi, heti huomenna Ruotsiin roadtrippailemaan ja katsotaan, miten se pärjää siellä tien päällä ja tullaanko siellä takaisin, että en saanut yhteyksiä yhtään mihinkään ihan paskaa vai löydetäänkö perille ja pyörivätkö pelit kivasti.
palataan asiaan myöhemmin sekä tällä kanavalla että V2, että kaikkialla muuallakin. Kiitoksia, jos jaksoitte katsoa, ja näkemiin ensi kertaan.